Kasinoselän testauksessa tällä kertaa Arctic Casino. Kyseessä on 23 vuonna perustettu maltalaisen lisenssin kasino ja käydään kokeilemassa, että minkälainen paikka on kyseessä. Arctic Casinolla on melko maltillinen 10 euron minimitalletus ja sillä saa 10 superspinniä tervetuliaiseksi. Ne voi käyttää tuossa Crystal Caverns Megaways-pelissä. Näissä ilmaiskierroksissa on hienoa se, että jokaisen spinin arvo on 1 euro, eli käytännössä isoihin voittoihin on helpompi päästä käsiksi. Arctic Casino antaa myös muita etuja, kuten live-kasinon tervetulobonuksen. Se on 100% aina 200 euroon saakka. Lisäksi kasinolla on jatkuva rakeback, jota saat 30% kaikista pyöräytyksistä. Eli käytännössä siis jokainen Arctic Casinolla tekemäsi pyöräytys antaa jotain takaisin. Eli pelaaminen ei pääty koskaan täysin tappiollisesti. On kuitenkin syytä huomioida, että tuo kampanja ei aktivoidu automaattisesti, eli se on käytävä napsauttamassa käyttöön tuolta odottavat palkinnot -välilehdeltä pelitilin kautta. Kokonaisuutena Arctic Casino on erittäin hyvä. Valikot ovat selkeät ja toimivat ja moitittavaa ei kyllä löydy. Nyt näyttää siltä, että alkaa tulla sen verran noita voittoja, niin minä jään tänne vielä pelailemaan. Kannattaa käydä ehdottomasti tutustumassa.